No, sellainenkin tilanne, että autoilija on noussut autosta ja kerennyt vaan vaikka muutaman metrin päähän ja tulee sille, että ai niin se kiekko. Niin silloin saattaa se huomautus, kirjallinen tai suullinen, päteä paljon paremmin kuin sitten se viremaksun antaminen. Ja toinen, mistä niin kuin huomautuksia annetaan, eli jos tulee näitä liikennejärjestelyt muuttuu, niin ei heti lähdetä ensimmäisenä siihen jäykelle linjalle, eli 40 ikkunaa, ja kokeillaan sitä pehmeämpää keinoa, eli huomautusikkunaa, ja jos se siitä rupeisi toimimaan niin kuin pehmeämmällä tavalla, että autoilijat herätettäisiin tavallaan ne autoilijat huomioon, mutta hei, tässä on jotakin tapahtunut, että ei sillä jäykällä keinolla heti ensimmäisenä. Se on meillä niin kuin sellainen, että lähdetään sillä huomautuslinjalla ensin liikenteeseen. Meidänkin työssä kohtaa uhkaavia tilanteita sille, että asiakas hermostuu totaalisesti, että sitten sieltä tulee semmoista painokelvotonta sanomista meille, kun mehän ollaan se ensimmäinen, joka huomauttaa siitä virheestä, niin silloin helposti saattaa autoilija suuttua tai sitten vaan sanoa, että no kiitos, itsepähän tämän auton olin tähän ajanut, että ottaa hyvin myös tyynestikin nämä asiakkaat sitten, autoilijat, tämän virhemaksun. Ihan laidasta laitaan. On, ja osa oikeasti ihan ottaa niin kuin neuvosta vaarin, kun menee ohjeistamaan, että niin kuin se aikaisemmista huomautuksista oli, niin moni ottaa sen positiivisella tavalla, että se ei ole heti ota sitä negatiivisella tavalla tänne ja huomauttelua, että kun mennään sinne vähän neuvomaan autoilijalta, niin se saattaa joillekin olla vähän sitten kova palaa, mutta suuri osa niistä ottaa se ihan asiallisesti. Perustyöpäivä. No, lähdetään siitä, että aamulla juo kahvit. Kerrataan pikkusen eilisen päivän tapahtuvia, jos siellä on jotakin isompaa härdelliä ollut, että mikä olisi jäänyt pikkusen ehkä takaraivoa painamaan. Tai no, joku muu epäselvä tilanne. Tai asiakas on tullut kyselemään omasta virheestään, niin me voidaan vaikka vielä sitä enemmän niin kuin selventää, jos hän sitten vielä sinä seuraavana päivänäkin ottaa yhteyttä. Ja sitten täällä kaupungilla kävellään, ei mitään samaa reittiä, aina milloin mihinkin suuntaan, ja opastetaan ennemmin autoilijoita tosiaan kuin se 40 ikkunaa, mutta selvästä virheestä kyllä se virhemaksu 40 euroa tulee ikkunaan. Kyllä me niin kuin säännöllisesti epäsäännöllisesti ollaan lauantaisin töissä, että siihen uskomukseen, että täällä ei ole ketään töissä, niin ei kannata tuudittautua. Sitten siinä voi käydä se, että on se 40 euroa ikkunassa. Kyllä niitä kannattaa näitä liikennemerkkejä noudatella lauantaina sekä sinne. Yleisimmät virheet autoilla tällä hetkellä on kiekkovirheet kautta sitten pysäköintimaksu suorittamatta jättäminen. Ne on ne kaksi niin kuin yleisintä syytä, mitä täällä autoilijat saa sitä virhemaksua. Ja kiekkovirheissä se, että siihen laitetaan ihan väärä saapumisaika tai sitten se ajan ylitys. Eli kiekkoonhan pitää laittaa se saapumisaika silloin, kun sinä tulet autolla siihen parkkiin, eikä se, milloin sinä palaat sinne autolle. Eli jos kello on vaikka 10:10, sinä laitat kiekkoon 10:30, eikä 11. Eli kiekossa väärä saapumisaika on myös useasti silleen, että kello on 13, pitäisi laittaa, niin laitetaan se kiekko 3, eli kello 15. Tai sitten kiekko pitäisi laittaa 15, niin se laitetaan 5, eli kello 17. Eli siinä tulee tämä kiekon käyttövirhe, väärä saapumisaika. Yleensä se on semmoinen inhimillinen ajatusvirhe. Eli mehän kuvataan nämä kaikki virhetilanteet tällä kapulalla, ja jos asiakkaalle tai autoille jää epäselväksi, että miten hänen auto oli pysäköinti virheellisesti tai mikä se nyt ollutkaan syy, niin mahdollista tulla toimistolle ja käydä katsomassa koneella, miten se auto on pysäköity siinä, ja kuva kertoo enemmän kuin 1000 sanaa. Eli
Elikkä tää merkki, liikennemerkki on silleen, että pysäköinti on kielletty, mutta kiekolla sallitaan 30 minuuttia. Ja se on voimassa sitten jokaisena viikonpäivänä ja jokaisena kelloaikana. Tuolla maaherrankadulla Stella-automaatilla ja se ero, mikä tässä on niin kuin muihin automaatteihin, on se, että tässä on maksimipysäköintiaikaan 1,5 tuntia. Esimerkiksi verrataan tuonne Mikonkadulle, että siellä saa eurolla ja 2 euron kolikolla, mutta tässä ei saa sitä aikaa. Ja se aiheuttaa sitä ongelmaa lähinnä näille autoilijoille, eli ne työntää sitä euroa kakkosta, mikä menee tuosta läpi ja sitten ilmoittaa, että mittari ei toimi. Ja tällä kadunpätkällähän on sitten 3 erilaista pysäköintiä, eli tällä puolella on maksullinen. Ja toisella puolella apteekin edessä on 1,5 tunnin kiekkopaikka ja suojatien jälkeen timanttiset räihän kohdalla, niin siellä on sitten 1 tunnin kiekkopaikka. Eli siinä täytyy olla vähän autoilijakin tarkkana, että minkä liikennemerkin vaikutus alle autonsa laittaa. Tämä liikennemerkki on nyt sitten taas, että pysäköinti kielletty, mutta se sallitaan kiekolla 60 minuutiksi maanantaista perjantaihin 8-17 välillä sekä sitten lauantaina 8-15 välillä. Eli tässä on sitten semmoinen pysäköintipaikka, missä on kiekon käyttövelvollisuus 8-17 maanantaista perjantaihin ja muina aikoina sitten vapaa pysäköinti. Me tarkastajat kävellään suurin piirtein päivässä noin 13-15 kilometriä. Mutta tämmönen aurinkoinen kevät sää, niin silloin tulee helposti se 15. Joo, ei enää illalla kyllä tuo lenkkeily, niin kyllä se aika vähille jää. Että vaimo siitä ei välttämättä tykkää, kun tyytelee, että lähdetäänkö iltalenkille, niin sitten ei enää oikein jalat taho olla mukana siinä. Että ei yksinkertaisesti jaksa lähteä enää iltakävelyyn. Yeah.